Hyvää päivää. Minun nimeni on Harri Taskinen ja tulen Säynätsalosta, nykyään Jyväskylän kaupungin osasta, jossa on Alvar Aallon suunnittelema entinen kunnantalo, joka on hänen merkittävimpiä rakennuksiaan. Jyväskylän kaupungilla ei kuitenkaan ole rakennukselle käyttöä, ainoastaan kirjasto on kaupungin omassa käytössä, joten kaupunki vuokraa yritykselleni Tavolo Biancolle melkein koko rakennusta. Aiheeni on, kuinka johdetaan ja kehitetään vastuullista matkailutoimintaa ja erityisesti huomioiden moninaiset asiakkaat. Kerron hyvien käytäntöjen mukaisesti jo tässä vaiheessa, että olen käyttänyt esityksen tekemisessä tekoälysovellusten apua. Olen tehnyt muutamia vuosia vastuullisen matkailun dokumentointia ja saavuttanut muun muassa Sustainable Travel Finland-merkin käyttöoikeuden sekä siihen sivuun myös muutamia muita vastuullisen ja jopa uudistavan matkailuun liittyvien merkkien käyttöoikeuksia. Säynätsalosta ja Kunnantalosta vielä sen verran, että rakennus on yksi Alvar Aallon merkittävimmistä töistä ja se on 12 muun Alvar, Aino ja Elissä Aallon sekä Aallon toimiston suunnitteleman rakennuksen tai rakennuskokonaisuuden joukossa, joille haetaan Unescon maailmanperintökohdestatusta. Se selviää tässä muutaman vuoden sisällä, saadaanko sellainen status. Meillä käy vuodessa noin 5000–6500 vierailijaa, joista ennen koronaa jopa lähes puolet oli ulkomaisia. Nyt ollaan tilanteessa, että kävijämäärä on palautunut pandemiaa edeltävälle tasolle, jopa vähän korkeammalle, mutta ulkomaisia kävijöitä on vain noin 30%. Ulkomaisten ja kotimaisten kävijöiden liikkuvuuteen ja kiinnostukseen kohteeseen vaikuttavat tietysti monet muuttujat. Se, mikä kävijöitä tuo saarille, on tietysti arkkitehtuuri, mutta yhä enemmän myös muut palvelut ja luonto. Meillä on saaristoluonto täällä. Luonto, johon Aalto itsekin ihastui ja nimesi saaret jopa Päijänteen Tahitiksi. Yritykselläni Tavolo Bianco Oy:llä on vastuu siis rakennuksesta ja kohteen toiminnoista. Tarjoamme kävijöille opastuspalveluita ja meillä voi myös majoittua. Rakennuksessa on 6 alkuperäistä asuntoa, joista yritykseni käytössä on 3 ja lisäksi vielä 2 vierashuonetta. Saamme majoitettua kodinomaisesti jopa 14 henkeä tähän maailman kuuluun rakennukseen. Aino Aaltohan kuoli jo ennen tämän rakennuksen suunnittelua ja rakentamista, mutta Elissä oli rakennuksen vastaava arkkitehti ja paljon paikalla. He menivätkin sitten naimisiin rakennuksen valmistuttua vuonna 1952. Saarilla on myös toinen Aaltokohde. Täällä on Alvar ja Elissä Aallon kesäasunto, niin sanottu koetalo, joka myös on ajelistalla Unescon maailmanperintökohteeksi. Äsken jo mainitsemieni palveluiden lisäksi meiltä voi varata kokouspalveluita, toimistotyötilaa, juhla- ja tapahtumapalvelutkin onnistuvat. Meillä on myös pieni design shop ja vaihtuvia taidegallerioita. Olemme myös tuotteistaneet residenssitoimintaa. Ennen koronaa meillä kävi opiskelijoita kukin noin kuukauden residenssissä, mutta se toiminta on hiljentynyt eikä koronan jälkeen vielä ole oikein päästy vauhtiin. Olemme kehitelleet myös vapaaehtoismatkailun konseptia, joka on meille uusi ja on mielenkiintoista nähdä, mitä se tuo tullessaan. Tuossa alareunassa näette vastuullisuuden ja inklusiivisuuden merkkien käyttöoikeuksia. Monet olivat sellaisia, että kun muutama vuosi sitten kävin tutkailemaan, että mitä vaaditaan, jotta saadaan käyttää tuollaisia merkkejä, niin aika paljon pelkällä dokumentoinnilla selvittiin. Huomasin, että meidän käytäntömme, nettisivumme ja tuotteemme vastasivat aika pitkälle eri merkkien käyttöoikeuksien vaatimuksia. Oli vain aika jalkauttaa ja tiedottaa oikealla tavalla
inklusiivisuudestamme ja vastuullisuudestamme. Mutta lähdetään vähän syvemmälle katsomaan päivän aihetta. Liiketoimintamme perusarvot on määritelty nettisivuillamme, kiteytettynä yhteen virkkeeseen. Riippumatta ammatistasi, koulutuksestasi, kokemuksestasi tai siitä, missä vaiheessa elämääsi olet, mikä liikkuvuus sinulla on tai ketä rakastat, sinun on aina turvallista ja tervetullutta vierailla Säynätsalon kunnan taholla. Työpaikan monimuotoisuus ei pelkästään meillä minun pienessä yrityksessäni, jonka kannalta nyt lähestyn tätä asiaa, vaan ihan suuriin monikansallisiin yrityksiin saakka, on aina monenlaisia ihmisiä. Eri ikäluokkia, sukupuolia, etnisiä taustoja, seksuaalisuuksia, uskontokuntia ja niin edespäin. Kaikkien näiden pitäisi tuntea olonsa turvalliseksi, jotta uskaltavat sanoa ajatuksensa ääneen ja kokevat, että heitä arvostetaan. Koukataan sitten esityksen otsikkoon ja johtamiseen. Johtamisen olisi hyvä perustua faktoihin ja tilastoihin, ei mututuntumaan. Vaikka mututuntumallakin tehdään aika paljon päätöksiä ja myönnän itsekin niitä tekeväni. Ja ne menevät joskus oikein hyvin. Koetan kuitenkin saada Excel-taulukoita, asiakaspalautteita, haastattelutuloksia, vastauksia, yhteistyökumppaneiden ideoita ja ajatuksia, että ymmärtäisin paremmin asiakkaiden ja yhteistyökumppaneidenkin tarpeet. Saisimme sillä tavalla resurssit, minun tapauksessani siis aika vähäiset resurssit, tehokkaasti käyttöön ja saavuttaisimme jonkinlaista kilpailuetua. Korostan, että me paikalliset yrittäjät emme kilpaile toisiamme vastaan, vaan täydennämme toistemme valikoimaa tuotteissa ja tuotamme laaja-alaisempia, toivottavasti unohtamattomia elämyksiä. Tiedolla johtaminen vaatii oikeanlaisten työkalujen ja tekniikoiden hallintaa ja ennen kaikkea ymmärrystä siitä, miten dataa, esimerkiksi asiakaspalautteita, tulkitaan ja miten sitä voidaan johtaa päätöksentekoon. Ja sitten on tietysti tärkeää, että minä yksin yrittäjänä en tiedä ja hallitse kaikkea päätösten takana olevaa ymmärrystä ja dataa, vaan että se kerrotaan myös työntekijöille. Niinpä ajantasainen koulutusmateriaali on siinä mielessä hyvin tärkeä. Jokainen työntekijä, kesätyöntekijä, lukee läpi ja kuittaa, että hän hyväksyy yrityksen arvot ja päätökset, ja yrityksen tarjoamat palvelut ja tuotteet. Termeinä inklusiivinen ja eksklusiivinen lähestyisin ihan itselleni tässä selventäen, että inklusiiviset matkailuelämyksen sopivat kaikille ja huomioivat moninaiset asiakkaat tasavertaisina. Eli pyrimme siihen, että kaikki meillä tapahtuva toiminta on sellaista, että siihen voivat osallistua kaikki turvallisesti. Toki meillä esimerkiksi suojelussa vanhassa rakennuksessa esteettömyys ei ole asia, jonka saisimme kuntoon. Meillä on tiloja, joihin eivät liikuntaesteiset pääse. Mutta kun inklusiivisuus on dokumentoitu ja kunnossa, voidaan, jos jaksetaan ja resursseja on käytettävissä, lähteä tekemään eksklusiivisia elämyksiä, eli miettimään, josko meillä olisi asiakaskunnassa joku sellainen ryhmä, jolle voisimme tehdä personoituja palveluja. Meillä on esimerkiksi tuo autismiystävällinen merkintä, joka tarkoittaa sitä, että meillä on henkilökuntaa koulutettu kohtaamaan autisminkirjon asiakkaita. Meillä on hyvä dokumentaatio ja ohjeet sekä asiakkaille että meille itsellemme siitä, kuinka autistien kanssa voidaan toimia paremmin, että heillä olisi turvallista majoittua, osallistua opastuksiin ja tutustua meidän saareemme monipuolisesti. Mutta se on sama palvelu kuin muillekin meidän vieraistamme. Jos haluaisimme tehdä eksklusiivisen palvelun, meidän täytyisi lähteä miettimään, että minkälaisia elämyksiä esimerkiksi joku autismikirjon ryhmä voisi haluta. Olisiko heillä joku oma tapahtuma tai oma opastuskierros tai joku sellainen tapahtuma, johon voisimme kouluttaa henkilökunnan ja antaa heille tiedot ja taidot suunnitella ja toteuttaa asiakkaille ainutkertainen elämys.
Täytyisi ehkä järjestää jonkunlaista monimuotoisuuskoulutusta. Mutta ennen kaikkea ei tarvitse tehdä ja tietää itse, vaan pitää etsiä kumppanuuksia ja yhteistyöverkostoja, joilta saadaan tietoa näistä ryhmistä. Sillä tavalla varmasti saadaan myös heti auki ne markkinointikanavat, jotka tekevät tämän eksklusiivisen elämyksen markkinoinnin mahdolliseksi. Työntekijöillä olisi näin ymmärrys ja taidot lähteä kehittämään eteenpäin tuotteita ja toteutettuja elämyksiä arvioitaisiin säännöllisesti ja onnistumisesta kerättäisiin palautetta, että voisimme taas kehittää ja parantaa toimintaa. Miten pitäisi johtaa esimerkillä? Johtajilla on suuri merkitys siihen, miten työntekijät kokevat olonsa työyhteisössä ja kokevatko he olonsa hyväksytyksi. Jo rekrytointivaiheessa pitää tunnustaa, että saattaa olla ennakkoluuloja ja miettiä, voisiko syntyvästä inklusiivisesta tiimistä tulla jopa muita tiimejä innovatiivisempi, jos sen jäsenet uskaltaisivat ideoida vapaasti ja sanoa mielipiteensä ääneen ja ottaa riskejä yhteisiä päätöksiä tehtäessä ja tuotteita kehitettäessä. Tekoälyn tuotoksia olette ehkä huomanneet tässä taustalla. On ollut kuvia, joita minä en ole kameralla ottanut. Olen tuottanut niitä tekoälysovelluksella. Yleinen käsitys ehkä on, että tekoälysovellukset keräävät kuva-aineistoa netistä ja yhdistelevät niistä sitten kuvia, mutta se ei pidä paikkaansa. Esimerkiksi tuo taustakuvana olevan kuvan elementtejä ei löydy mistään muualta. Se on tämän tekoälytekniikan ihmeellisyys, että se on lähtenyt luomaan sitä aivan tyhjästä. Minun antamien ohjeiden mukaan. Olen tuossa pyytänyt, että pitää olla luentosalissa yleisöä, siellä professori pitämässä esitystä ja värikäs graafiseinällä takana. Ja olen sitten vielä pyytänyt, että pitäisi olla modernia arkkitehtuuria ja punatiiltä käytettynä. Tekstikään ei ole minun tuottamaani, kirjoittamaani. Sen on tekoälysovellus kirjoittanut sen mukaan, mitä pyysin. Pyysin, että se antaisi minulle 5 ideaa tämän esityksen otsikosta. Eli kuinka johdetaan ja kehitellään vastuullista matkailutoimintaa, joka huomioi moninaiset asiakkaat. Jätän teidät hetkeksi makustelemaan ja lueskelemaan noita tekoälyn keksimiä 5 ideaa. Itse poimisin sieltä tuon, että se on halunnut, että kehittäisimme esteetöntä pääsyä kaikkiin tiloihin ja totesin jo, että no ei se ole mahdollista, kun meillä on suojeltu rakennus ja niin edelleen, mutta voisimmehan me lähteä vaikkapa työntekijöiden kanssa tekemään videofilmin tilasta, johon ei ole esteetöntä pääsyä ja voisimme näin tarjota mahdollisuuden kokea vaikka hieno valtuustosalimme, vaikkapa heidän omalta mobiililaitteelta tai meidän inforuudulta. Myös tuosta paikallisyhteisön mainitsemisesta olen iloinen, että se tuli tekoälysovelluksen puolesta tähän nostettua, koska pidän sitä hyvin tärkeänä vastuullisen matkailuelementtinä. Osallistetaan myös paikallisyhteisö ja yrittäjät. Tehdään alueesta vetovoimainen ja pitovoimainen. No. Minä innostuin tästä tekoälysovelluksen käyttämisestä, anteeksi jos vähän lipeän esityksen aiheesta, mutta uskon tosiaan, että nyt on aika huomioida tekoäly koulutuksessa, johtamisessa ja kehitystyössä. Pyysin sitten tekoälysovellusta luomaan kuvan ja antamaan 3 ideaa eksklusiivisen matkailuelämyksen suunnitteluun ja markkinointiin. Kiitos. Pitää nimittäin olla tekoälylle kuulemma kohtelias, niin se antaa parempia vastauksia. Sieltä sitten syntyi nämä 3 pyydettyä ideaa siitä, minkälaisia eksklusiivisia matkailuelämyksiä minun yrityksessäni voisi tarjota. Olen luonut tälle sovellukselle profiilin yrityksestäni, brändin. Eli olen antanut sille yrityksen arvot, muutamia esimerkkejä siitä, miten kirjoitamme asioista, tuotekuvauksia, ja sovellus ottaa huomioon ne antaessaan minulle tekstiä. Eli huomio. Tämä teksti on taas täysin tekoälysovelluksen tuottama. Minä itse en ole puuttunut siihen mitenkään. Ja kaikki nämä tekstit pitää tietysti sitten vielä ihmisen lukea. Sieltä voi löytyä virhe,
Tässä esimerkiksi aamiainen tarjottaisiin Aaltosalissa, joka sijaitsee aivan toisella puolella Jyväskylää. Mutta tämmöiset sitten vähällä työllä saa sieltä kuitenkin poimittua pois. Mutta en nyt ollut sitten kuitenkaan tyytyväinen vielä tähän tuotokseen, koska halusin ottaa sinne yhden eksklusiivisen ryhmän ja pyysin, että sovellus ottaisi huomioon sateenkaarimatkailijat. Olin vähän huolissani, että ymmärtääkö tekoäly, mikä on sateenkaarimatkailu, mutta aika hyvin se sen sitten osasi sieltä poimia. Ihan hyviä ideoita. Tekoälysovellus perustuu chattailyyn, keskusteluun. Voisin tästä jatkojalostaa ottaa käsittelyyn vaikkapa esimerkiksi pelkästään tuon Aalto Rainbow Nightin. Voisin tekoälysovelluksessa pyytää lisäämään sinne tuon Moffinland Lakanat, vihkimismahdollisuuden valtuustosalissa ja niin edelleen. Palloteltaisiin sitä asiaa tekoälysovelluksen kanssa. Mutta palataan tiedolla johtamiseen hetkeksi vielä tässä yhteydessä. Tiedän vahvistettuihin tilastoihin viitaten, että tämä sateenkaariyhteisö, johon olin tuossa luomassa eksklusiivista tuotetta, matkustaa paljon, käyttää reippaasti rahaa ja etsii eksklusiivisia elämyksiä itselleen. Ja sitten se, että teemme heille elämyksiä, on todennäköisesti myös positiivinen signaali kaikille matkailijoille, muillekin matkailijoille, olematta mitään heiltä pois. Olen teidän käytettävissänne ilman tekoälyä tässä vielä ihan ihmisenä jonkin aikaa.